Ei oo 22 levua. Maki on ehkä isompi. Mä oon ehkä isompi. Ei. Ei. David Luiz veti maalin. Katso. Ostakaa se Revolts-kortti, että saatte V-bukseja. Ei! Joo! Ei! Liketkää sitä videota. Ei! Et saa se 500 tilaajaa, että sen pitää tehdä se vitsin. En mä kaada maitoa. Sä lupaat. En luvannut.